Okay. No. Se on mahtava tilaisuus aina keskustella näistä asioista sinun ja vaan ihmisten kanssa. Eli mä tiedän, että lukessamme mormoninkirjaa, Raamattua ja vaan Jumalan sana, että me tulemme tietämään, että hän rakastaa meitä. Että on elämä tämän jälkeen. Ja että hänellä, että Jumalalla on suunnitelma meitä varten. Ja että me voimme saada niin paljon onnea seuraessamme hänen sanaa ja hänen tahtoansa. Että minä itse mä olen saanut todistukseni lukiessani mormonin kirjaa, erityisesti kun olen rukoillut ja kysynyt Jumalaa, mitä mun pitäisi tehdä ja millä lailla mun pitäisi elää mun elämä ollessani päällä. Ja se on ollut joskus vaikea minulle tietääkseni, mitä mun pitäisi tehdä, mutta nyt mä tiedän, että Jumala rakastaa minua niin paljon, koska mä oon niin onnellinen ihan joka päivä. Että mä tiedän ja mulla on niin paljon toivoa ja tietoa, että elämä jatkuu hyvän päin. Että mä tiedän, että seuraavalla askella on vielä paljon opittavaa ja saatettavaa. Ja mä tiedän, että kun sinä rukoilet ja että kun saat itse tieto Jumalasta ja saat itse todistuksen hänen suunnitelmastaan, sä itse tulet tietämään hänen rakastavan sinua ja sä tulet tietämään sinun tarkoituksesi ollessasi maan päällä. Että tämä elämä on niin lyhyt, mutta tämän jälkeen se jatkuu ihan perheesi kanssa. Ja mä tiedän tämän olevan totta ja ihan Jumalalta tämä sanoma. Ja mä tiedän hänen rakastavan sinua ja meitä kaikkia ja että Jeesus Kristus on hänen poikansa ja että hänen kautta, Kristuksen kautta, että me saadaan onnea ja iloa ja sen ikuinen asia. Ja kaikki tämä, haluan sinun tietävän tämän ja mä sanon tämän Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen.